Heippa hei vaan kaikille, se on itse täällä ja mulla on mikki sangan päällä, eli tänään otetaan pelaamaan Tekkittiä. Eli tää on ensimmäinen osa. Spawnattiin jungleen. Joo, recipe on päällä. Juu. Eli Tekkittiä aletaan nyt pelaamaan. FTB tää en oo jaksanut oikein enää pelata. Niin, no Tekkittiä sitten nyt aloin pelaamaan. Joo. En pelaa servulla, pelaan singleä. Yksikseni. Ja niin. Sehän tästä hakkuja. Kirves. Näin. Hakataan vähän puuta. Mä oon aika paljon itse pelannut. Ennen kuin mä löysin FTB, niin mä oon pelannut koko ajan melkein Tekkittiä. Niin mä oon jo aika hyvä tässä. Mä en kyllä osaa oikein. Tai mä en osaa mitään polttoaineella toimivaa guarroa tai mitä. Tai ne aina räjähtää mulle. Mutta niin. Joo. Tehdään vaikka tästä talo tohon vuoren seinään. Aluksi ainakin. Joo. Noin. Otetaan muuten crafting table tänne. Joo. Ja sit tuolla. Tuossa. Oliko tässä hiili? Ei ollut hiiltä. Kanan lehden sisällä. Ruokaa. Ai jaa, mä en hakannut tätä puutakaan kokonaan. Joo. Hakkaaja. Noin. Tää Tekkit ei lagaa yhtä paljon edes kuin FTP, koska tässä on vähemmän modeja mun mielestä. Jungle saplingit ohi. Nyt mennään tänne taloon. Näin. Katsotaan tästä vaikka näin. Joo, eli FTP jää varmaan paussille tai kokonaan pois, mutta tää Tekkitti tulee tilalle. Koska tätä mä oon ruvennut aika paljon pelaamaan siellä Ponkkitissakin. Näin, ja mulle soitetaan Skypessä. Oottakaa, mä lähetän sille viestin. Kuvaan. No. Juu. Elikkä. Niin. FTB jää paussille. Tekkittiä tulee. Servulta. Ehkä. Jos keksin aiheen. Ja sitten tätä tulee kans. Joo. Mainaukset mä varmaan teen off-kameralla. Taikka sitten ihan kuvaamalla. Niin. En tiedä. Joo. Eli Tekkittiin. Mä laitan latauspaikan descriptioniin, mistä voi Tekkitin ladata. Niin voi ladata jos haluaa. Kaikki varmaan nykyään kyllä pelaa FTBtä, mutta kyllä joku pelaa vielä Tekkittiäkin, ainakin kun katsoo Ponkkitin Tekkit-servua, niin siellä on pelaajia ja juu, kaikki on kohdillaan. Mä katon, että tuli
viestiskypeen. Joo. Joo, eli tähän nyt pykätään pieni palo. Tehdään arkku. Ja tästä saa, kun tämän istuttaa ja kasvattaa ihan täyteen, niin siitä saa tätä seittiä. Toi on niinku vissiin puuvillaa tai jotain, en mä tiedä. Mut tosta saa seittiä. Ainakin. Täällä on kaikki koneet halvempia kuin esim. FT Mindcrackissa ja niin, eli täällä on sitten täällä on monistuskoneita, Energy-Consender, jota mä en ehkä tuu tekemään. En tuu varmastikaan, tai no niin. Teen, ehkä en. Kuitenkin, niin täällä maksaa poraki niin vaan näin vähän. Ja normaali pora Refinery Aero ja näin. FPS vähän tippuu, mutta ei se haittaa. Eli mä kaivan vielä tämän tästä. Näin. Näin. Tehdään ovi. Näin. Hakataan vähän tästä. Tähtään. Tommonen. Hakataan puu. Näin. Oho. Joo. Tähän muuten. Eikö niin joo. Vois tehdä vähän puuhiiltä. Ja tehdään tästä vaikka kaivos. Vähän aluilleen kaivellaan tätä kaivosta. Juu. Joo. Tähän mitähän? Oho. Eli FTB jää pois. Ehkä. Koska tekkitti on mun mielestä nykyään paljon kivempaa. Koska tässä on mullekin vielä haastetta vaikka kuinka paljon. Juu. Serverilläkin pelailen siellä Ponkkitissa. Tosi hyvä serveri, mutta lagaa nykyään aika paljon. Ei kukaan tiedä syytä. Mutta se vaan eilisillasta rupesi yhtäkkiä kauhia lagi tuli ja se lagaa koko ajan niin kuin nytkin. Nykyään lagaa koko ajan eilisestä lähtien. Ja niin. Eli. Niin se vaan lagaa vähän, mutta niinku tulee pientä viivettä serverille koko ajan ja näin. Tässä löytyy sopivasti hiiltä, justiin tein sitä puuhiiltä, mutta ei se haittaa. Koska tästä tarvitsee hiiltä vaikka mihinkä. Joo. Kuparia. Just. Käydään tekemään uusi hakku. Tai no itse asiassa. Mä en tiedä kuinka pitkä tästä videosta on tullut. En muistanut katsoa. Ihan sama. Yö alkaa. Ei kun yö alkaa tulla. Juu.
Soihtu. Soihtu. 500 hakkua. Tulin tekemään uutta. Näin. No. Mä en saa pelata enää tällä fobilla. Mun pitää aina pelata 95. Mikähän on 100 fobi? 100 on ihan hyvä. Juu, mä lähden tästä kaivelemaan eteenpäin, eli nähdään ihan pian. No niin. Nyt ollaan takaisin täällä ja... Ai, löysin luolan. Ajattelin kuvata, kun mä tutkin tän. Ja kaivoin suoraan melkein laava ja melkein tipuin sinne näiden rautakamojen kanssa, joka mä just äsken kävin tekemässä. Ja on muuten aika iso. Häh? Katkaas, mitä tuolla? Damage! I coming! Mulla on huono aikku. Au. Diamonds. 1, 2, 3, 4. Yes! Nyt ylös, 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 ylös. Tää on aika iso duunari. Ihan sama. Nyt ylös. Ylös, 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 ylös. Vauhtia! Ei tässä oo koko päivää aikaa. Nouse! Up! Ai ai ai! Vittu jos mä möhölin. En möhöli. Olisinko juossut laava. Ylös. Tarvitse yhden hiilen, tarvitaan 3. Ja näin. Ja sitten raudat tonne. Ja lisää soihtuja näistä. Noin. Ai se sattuu. Levytila vähissä. Joo, eli mulla loppuu kiinteistötila, eli joo, se olis fuck. Se olis moi. Hei hei.